Oho, no nyt tää tallentaa kyllä tällä omalla tällä. En tiedä kyllä miksi. Eli huomenna on 1. maaliskuuta. Silloin me mennään Joelen kanssa superparkkiin. Jes, eli huomenna. Tänään on maanantai. Mä nyt tässä pelaan. Eli palataan asiaan. Kyllä. Joo. Olen tällä tuolilla. Mä kuuntelen musiikkia, miten tällä hetkellä, koska se tallentaa tällä mikillä. Ehkä en tiedä. Joo kai. Ei semmoista, olin ehkä ulkon, kello on vasta. Vähän yli 12. Tai no 12, koska toi kello on vähän väärässä. No ei tässä mitään, huomenna tulee video. Tai no ei kyllä. Mä en tiedä milloin se tulee ulos, koska tietokoneella pitäisi editoida se ja se vähän tietokoneella huonossa asemissa, joten